Joo. Jaa, se mahtaa olla mulla viljattu Gagetsu päällä. Sitä on muistanut laittaa. Jaha, ja heti puhelissa. No niin, aloin. Moro. Minä nukkumassa. Joo. Oli. En minä sitä kahtanut sen kummasta, tyhjä se oli kyllä. Olisiko ollut puutteeri? Joo. Niin, no kuulemma tuossa, minä tuota tuun sinne. Joo. Puhelimet puhuttu. Ei koko aamuna oo soinut puhelin ja sitten kun laittaa kameraa päälle, niin jo soit. Mä nostan luurit pois korvalta, niin kuulee normaali ääni. Normaalit äänet, ettei mitään outoja ääniä kuule. Joo, sehän on keskiviikko, eli maanantaihan se on mikä työpäivissä. Pyhät on lusittu ja aamulla heti lähti se rengaskärryyn vaihtaminen. No sehän on kuin maanantai. Aika vähän kiristymään pakkanenkin, kun oli aamulla ollut kuin muuan aste, niin sitä oli 13 astetta oli nyt. Niin ja ennen kuin iltalehdessä taas olevat, että se uudeksi vuoksi tuli joku, mikä pyhä pöllä se oli nimeltään taas se hieno sana tälle ilmalle. Tuolleista saadaan ihmisille hysteriaa aikaiseksi, että kun pelotellaan noilla normaaleilla talvipakkasilla, että nyt tulee ennätyskylmää, vaikka se on ihan normaalia, mutta kun se pitää saada jollain keinon tauttua päähän, että me eletään niin siinä mukaan väitetyssä ilmastonmuutoksessa. Niin, se pitää se on. Se on vaikka kun se on normaali keli nyt. Normaali talvikeli. Tyhjää kun näitä sanomalehissä kirjoitetaan. Joulu oli ja meni. Oman kotiperheen kanssa. Oltiin tuolla Kuusamon kairassa. Joulu. Ei mitään isompia tapahtunut tai mainittavaa ainakaan.
Oho. Oli jo aamulla tarkoitus vilivata, vaan mulla vissiin jää perjantaa liveen jäljiltä, niin tuon mikrofonin lähetin. Eikö vastaan otin tuota. Oli jäänyt virrat päälle, niin se tuota. Ja mä sen ollut aamulla virrittaa, niin piti nyt tuossa yhden korman ihan lattailla sitten vehkeet. Pikkusen niin sanotusti starttivaikeuksia oli tänä aamulla. Oho, sinnepä luisti jo 2 puuta. Oho, mikä siinä saatana on? Oksan karahka. Kuivia oksan kenkkyrässä. Olitte sen verran kiltti, olitte jonkun lahjan tuota pukki, tuo oli muistanut tehdä mullekin. Ihan semmoista hyötytavaraa pääasiassa, ja oli otettu karamellia niin kuin normaalistikin aina. Ja halapaa kahvia saa. Sehän oli tärkeintä. Prismassa oli 299 juhlan mukaan, niin niitä on mulla. Montako pakettia niitä on? 8 vai 10, miten minä niitä on? Jatko sä tuohon niinku rahaa laittais tilille. Noin halavalla saapi tuota kahvia tänä päivänä. Vieläkö siihen, pitääkö ne panna vähän silottelupuita tuohon? Silottelupuita, että pysyvät tuota ketingit tuossa niinkö pitääkin, että ne ei pyöri. Täytyy tuota. Niin siinä mulle vissiin tuon aarapaltteen päälle toinen jalakan ja alako rymyämään ja renksuttamaan. Täytyy tuo laittaa tuonne, minä en kyllä kahtanut edes näyttääkö se tuo kamera mihinkään suuntaan, kun minä hätää hättää sen tuohon nakkasin, kun se on se puheisi.
Mukavasti on tillaajia tullut nyt lisää. Lähestytään sitä maagista 3 kilon rajaa nyt. Pikkuhiljaa ja se vissiin tippuu se koulu. Ei muuta kuin lisää vain tilaamaan ja on mukana arvonnassa. Sehän paukuttaa, kun ne hyppii tuon keulasta jouset ylöspäin. Kato, on jotain kertunut tuon liukurauta tuosta. Tuossa tuon suojapeltiin taas vääntyi tuosta. Tai se vääntyi jo perjantain, ei kun niin viime viikolla. Mikä perjantaihan se on? Tääkö ne kokkilla sujuus, kun se vähän sisään pääsit? Sujuu aina ja ketinkin lensi heti ensitöksen, niin mehtää siitä. Tää käydä nostamassa se. Ei resolta niin mahdollettu. Täs panna läpipulttaa hakkeen nuo. Tässä ei tullu silloin matkassa nuo. Kahta niitä vastakappaletta tuonne, mikä tulee tuosta loupa sisään, se lattarauta, missä on jengat. Ei tullutko tuo yhdelle, että saa nuo nostokoukut kiinni. Tääkö nuo telineet nuo? Panna nostokoukut, niin tuota. Ei tullutko 4 kappaletta niitä, että sain ne kiinni tuohon, niin vaattuna menneen sitten, että miksi pyssyä repelti tuossa. Eipä se näppysyvä, jos se tuota tarttuu kouralle, joka niin se repääsee tuon suojapeltin tuosta sitten matkaan. Muuten nuo kyllä on sillä toimia. En minä tiedä, miksi se tuo yksi on. Yksi vain juonittelee, no kaikki muut ne toimii tuosta. Niinkö pitääkin. No, on sen näköinen kaarli, että varmaan tippuu sitä pohjalta puita. Ei tipu, kun ne tulee paksukin niitä. Sievästi rauttaa kouraa. Niin, ollaan taas täällä tuota epämukavuusalueella tämän auton kanssa. Vielä haastetta lisää no sora-aatot, mitkä ajaa tuossa noiden voimalinjan työmaalle niitä huoltoteille, niitä murskeita. Niitä on kuin muurahaisia tuossa. Ja tie on semmonen, että juuri henkilöauton kanssa pystyy vastakkain ajamaan siihen.
No niin, ja mulla on tuota S hihassa, mä ajan tonne toiseen suuntaan. Toiseen suuntaan lähen, niin siinä ei tota, sen näkee sen risteyksen, mistä ne kääntyy sinne työmaalle. Niin ei tarvi niiden kanssa tuossa saakata sitten. Mitähän siellä tulee toista 10 kilometriä, siellä tullut 15 kilometriä sitä. Matkaa, niin se on just se pahimmalle, että se on tota, molemmat kuorma päällä. Sehän se on niin se hulluinta, että se on. Mikä siinä, kun toinen olisi tyhjänä kohtaamassa, vaan nyt ollaan tota, kuorma päällä vastakkain tulossa. Niin, sehän se on se veemäinen ja kettumainen homma. Porkkana lattomat. Vanhan liiton porkkana latva, joo. Kapuloita tuo. Tältä ylhäältä syyä tätä. Aamulla otin tuolta toisesta päästä pinnoa kuorman. Pahimmalle on myötäisessä tuossa, että kun vähän otti jyrkäksi tuota seinämään, niin heti lähti pyörimään. Puut alas, niin minä ottanut otetaan tältä ylhäältä nyt. Ei lähde pyörimään niin herkästi tuo pinon lokka. Tää on lyhyt viikko nyt, kun se on. Uusi vuosi vaan, ja sitten on taas monta päivää vappana. Ei kyllä oikeastaan haittaa yhtä. Sarikaan mut on jytikän piilotettua tuonne. Teille kaivaa semmonen kuoppa siihen, että tulee nuo Nuo pienemmät tuohon päälle. Noin. Silviisi. Silviisi ja tolviisi. Tuli käytyä baarissa, hei. Mikä ilta se on? Milloin se joulupäivä on? Sunnuntai, eikö maanantai? Vanhassa mestarissa käytiin Ihan tuntiko siinä istuttiin ja
sitten tuota pizzat matkaa ja nukkuu. Ei ollut joulupäivän meiningit samanlaiset kuin ennen aikaa, vanhan tien aikaa oli. Taksilla meni keskustaa kohti, niin näyttävät, että ne ei tullut kettä koko kylässä. Ei risti siellä. Toisen parin eessä oli sitten jono, kauhean jono. Ja toisessa parissa sen oli sillä, että no istumaan sillä pääsi kuitenkin. Mutta kerkesi on tuossa tuttuja nähdä. Tuttuja nähdä ja pari oli, jotka oli löytänyt peräti YouTube-kanavan. On tullut katsottua videoita. Minä ajattelin, no niinkö se on. Niinkö se on tuota mielenterveystyöllä rahat vähän, että tämmösiä joutuu kahtelemaan. Mä vaan käsipelissä nakata sen kettingin. Tai kaksi kettingiähän niitä on nytten, mitkä on. Oho, miten se nuin saatana sisään tuon yletin tuli. Hyvä, ettei nippua työntänyt tuohon nosturilla liian vastaan. No, pelto-orit päähän. Oi saatana, ei mene tuolla pään läpi. Pään läpi, no, tuu. Mä saas ton vepaston tuon puhaltimen joten, niin miten tuon saas perkele, että se on pienempi. Se aina vohkasee täysille. Siinä on ketingit niinkö pitääkin, ja täällä ei oo. Täällä ei ole niinkö pitää. Pirskatti. Pirskatin pirskatti. Antiin nyt vähän reilummasti, vähemmästi puita kuin tuot. Aamulla laiton, niin sehän oli. Eikä se mennyt yli perkele. Oli meni tuota yli kuormalle. Ylikuormituksen puolelle. No nyt se meni. Nämä tuokone. Letku lähtenee just koukusta. Noin, oho. Olipa sinä käytyä kahtamassa jääkiekkaa eilettään tuota. Yksi 25 minuutin erääkä oli. Kuusamossa oli Tapanin päivän tuo. Perinteinen kinkkusulatteluturnaus tai kappi, mikä se oli. Pelasi tuota. Höntsälätkää. Montakohan niitä oli niitä joukkuja? Oliko niitä 8? Pelasivat yhden 25 minuutin pelin katkeamattomalla. Ajanlaskulla. Kävin kahtamassa ylipakopelaati. Yhdessä joukkuessa. Ennen koppu.
tänne lähtee, niin kävi. Nyt pitää käydä kahtoa. Uusi jäähalli, niin mitä jo kaksi peliä käynyt kahtoa. Hyvin kerää taas hiekkaaks. Hiekotettu tuossa väylät. Kavaksi mennyt tämä kareettästä. Minkä on se eilenkään aukaisemassa tämä. Sitä oli 10 senttiä taas tuota imekepaskaa tullut. Tuota vitilunta. Hän piti eilen niin linko käännistä. Heti kun saa kamppet pirtti. Ja umpiselle isketi sillä. Mikä Kuutamon kuva sinne näkyy? Umpiselle isketi siinä kun leveni vähän se takapihalle menee vähän yllään polokkua. Ei vissiin oikein digannu siitä. Alkoi remmi haisemaan ja... No niin se sitten lopetti yhtäkkiä luen lentäminen, että jaha. Hyppäsikö se pois, mutta suliko se pois se hihna sieltä, en alkanut kahtomaan ennen. Muuten oli niin hermot pinnassa ja pintakirjalla se imekkeen kanssa. Pitää tuossa kateilla. Joku päässä ei hirveä pakkanen oo illalla kahtomakka. Kyllä alkaa tuota. Kirkastumaan taas. No niin. No niin, puhukaapa nyt. Yrittänyt. Eikö jaa, se mulla on auennut joku valikko. Se eikö se tekstiviesti vai? Näettekö oli niin auen näköistä tekstiä. Joko se on nostanut pussit täyttä. Siitä aukasta ja siitä. Sullia kullekin sellunpilaajalle ja 48. Oho. Mitä nyt on kello? Nyt on 11:18. Pannaan 12:50. Oli, on. Arvioitu saapumisaika. Yhtä pitävä saapumisaika kuin ajailmoitus, kun niillä oli niillä Meksikosta lentäjilläkin, eikö ne ollut siellä vähän sen juntturissa, kun ei työajat riittänyt lentäjille. Tuihan on venäläisomistajan virmat, ei kannata hirveästi lennellä niillä vehkeillä. No joo, minäpä tuota... Niillä olin tuossa vähän leipää ja kahvia. Katastellaan. No, sehän lähti. Rullaati. Pitäisi
pitkiä lampuja päälle, niin näkee vähän tien reunojakin. Siitä pannaan tuota, nyt kun se niin jaa tuosta, niin teliä vähän nousemaan ylös. Vähän tönkkilukkoa kaiken varalta. Se leviää tuon Riittisen kohan yli. Tuo sade tunnistin tutka, mikä tuossa on, niin on kauhea mölökyrä, että peittää puolivalokuvaa. Varroin tuota viiä eturataasta tuonne yli, se oli vähän onton kuulonen tuossa tuu. Ulkolaat, että kyllä mennä vaan santaa tuohon reunalle, että seuraava se pakkasella tulee, tai kun se kuivuu tuossa nyt. Tämmönen pakkanen, niin se ei lipsaha tuonne puolelle. Hyvä ollut, kun se oli tuossa nyt monta päivää, vaikka se viikon pian ollut jo 3 ja 4 astetta tuu pakkanen ja nytten tulee tämmönen, nyt 14 astetta pakkasta, niin nää menee ihan puluveriksi tuo lumiin. Melko lailla tuntuu poroskahteleva rattaa alle. Tuonne vasemmalle oli aamulla mennyt tuo ajokone, oli tämmönen, niin no eilen, mitä kun se eilen käynyt, vaan milloin se on käynyt aurea, eilen se vissi on käynyt aurea, mutta sen en tiedä. Oli niin tuoreet jäljet tuonne, se oli siirtynyt eri huoralle. Ilma on kyllä komi. Ilma on kuin morsi. Kuiva ja kylmä. Mitä yhteistä on hurrikaanilla ja naisella? Molemmat tulevat kuumina ja kostena ja vievät mennessään talot ja autot. Tässä se tulee tuo laita vähän semmonen, että se saattaa lähteä vetämään tuon reunan, jos tuohon oikein vauhilla eltta. Saattaa se tehdä täällä hisse, mutta nyt on vähän otettava vauhtia. Tässä on sen verran kuitenkin
nikaaraa, että jos se alkaa tuota jäpältämään, niin se varaa tuota löysää. Joo, niin tuo vaellaatikko-hommaan tuli jonkun verran kommenttia edellisellä videolla. Minä olen isota, että tänä aamuna olen sen kokeilun ihan varta vasten sen offroad-asennon. Ja tuolla se on pelkällä automaattiasennolla. Siis manuaaliasennolla ei ole mitään muuta kuin tämä yksi asento. Vaan sitten automaatilla on ekonomi, sitten sen vakioasetus ja sitten offroad. Niin yksittäisiä vaihteita kun vaihtaa, niin ihan yhtä hittaasti joka ikisellä tuolla vaihekevin asennolla, niin se vaihtaa sen vaihteen. Ei se vaihda yhtä sen nopeammin. Se vaan muuttaa sitä kierrosaluetta, milloin se vaihtaa sen ja kuinka pitkään se pitää päällä vaihtaa. Joku oli kirjoittanut, että poweriasennolla vaihtaa mukaan nopeammin, mutta ei se ainakaan se kamerapelimeri vaihtanut yhtä sen nopeammin. Ja kun se on niin hullua, kun se on vielä automaatilla sitten vain toimii se poweri, vaikka se vaihtaisikin, niin tämmöisellä vehkellä niin uskalla kukka ajaa tuota automaatilla mehtätiellä. Eikä kyllä oikeastaan missä minäkin aika paljon ajan manuaalilla. Manuaalilla, kun se niin paljon sitten tämä vaihtaa, että eihän se. Vaihtaa, rynksyttää koko ajan vaihteita. Niin, eikö se nyt käännetty taas kessaa kohti pikkuhiljaa? Seuraavat 6 kuukautta, eikö se pitene pää? Pitene päivä, tai se loppu, se on 6 kuukauden. Huudeilla niin ei enää paljon jatkukaan, kun sehän paistaa jo leikin koko vuorokauden aurinko. Sitä aletaan laskemaan päiviä, että milloin se laskee seuraavan kerran piiloon aurinko. Pitääkö mulla taas ottaa tuosta? Sandaalia just tuota. No melko liuakaksi tuo jälki tuntuu ainakin silti. Tämähän on tämmönen sakkolenkki kerran aurattu, niin käytetään nyt hyödyksi. Se oli tuolla risteyksessä, oli vähän paperenlunta jäänyt tuohon yhden. Tuota. Saattaa jarruttaa sen verran, että ei saa vauhtia tarpeeksi. Täältä saa pian 100 metriä. 100 metriä saa tuota enemmän vauhtia kelattu. Ja kun on täällä näkyy merkele polanta. Siitä ja nyt ysillä huuatetaan ja vingutetaan sitten ylös asti. Pannaan jo tuota. Ei helvettävää, mutta käsin mukaan niin paljon kevyemmäksi tämä kuorma.
kicktownille kaasupolin valmiiksi ja menoksi. On siellä hiekkaa tulla mejeessä, mä oon sen sandoittanut jo. Tönkyrälukko päälle. Siitä mennään hiekottaja päälle ja vaihtamisen ajaksi. Ei varmaan lyö tyhjiä. Oki alas ja tönkkilukko pois. Läyrytessä tuossa arpissa sen verran. Kerkesi raikasta jo tänne kaaliksi. Tulla vähän niinku selustan kautta tehtaan. Sen verran on tosiaan jo sitä liikennettä siinä. Kyllä teillä niitä sora-autoja niin viissaan kukin ajelee täältä. Tässä on vähän vähempi raskasta liikennettä. Tuota mehtätiestä kun tullaan ulos, niin se on justiinsa, tai se on kilometrin pitempi tätä kautta. Tämä on pikkusen ehkä hittaampi ajia, mutta eipähän tarvitse täältä niitä kippi-autoja, vaikka tosi pitkässä puhelimessa niitä huutelleekin. Niin. Vielä joutuu sitten oottelemaan, että ne toinen tulee juu 4-5 kilometriä tuota kohtaamispaikalle tai toisinpäin. Helpotetaan molempien työtä, kun ajetaan suosiolla tätä hiljaisempien teidän kautta. Minne nämä on kaikki menossa, kun sitä ei? Ei ota selvyyttä oikein. Musta mennään suoraan, no sentrumihan siinä lukkee tuonne. Täältä mennään tuota teollisuusalueen läpi. Tässä on kaiken näköistä teollisuutta. Grand Gordon on tuossa, eli puutarhakauppa. Putkiliikettä ja rakennusliikettä ja Postnordin varikkoa. Ja sitten on tämä mikä partti, se on tuo firman nimi tekee noita semmosia kapselikylpyhuoneita. Minä en tiedä oikein mihin ne laittaa, ne on tommosia. Tuleeko ne talloihin vai mihin ne on? Tuossa näkyy tommosia. Minkään kokoisia nyt on muutama neljän kokoisia, no tuommoisia vessakylpyhuone yhdistelmiä, joka nyt suunnilleen tietää minkä kokoinen se huovi on. Joku neljähän niissä on. Siviilimiliisi auto vai ei se ollutkaan, kun tämä oli tuossa Audi. Vähän löy 70 rajoitus tässä, vaan tässä joten niin hirvittää tähän laskeen, kun tässä on jalakakäytävää tähän
haarattu, niin helvetti sieltä joku polkupyörällä, kun vinkasee tulemaan. Tää on itse tuota syyllinen siihen. Vaikka toinen polkupyörämies ei usko, tai polkupyörähenkilö. Polkupyörähenkilö raakasee, niin eihän se vissiin saa edes aijaa sen tästä työntää yli. Oon silti kuitenkin. Tää rekkakuski, niin se on automaattisesti syyllinen. Tuossa oikealla puolella on tuota Circlecon mittari, josta oli se Skuksen mittari kans tuolla. Ja jäähalli ja mitä siinä kaikkea on. Täällä on tätä pikku teollisuutta, vaikka kuin mahdota. Näytän näitä halleja tässä. Huru mykki. Katto tuoli tehas on tässä Deromeen. Sitten on Kaaliksen betonitehas. Tää valitoo niin betonitehas. Melko lumeessa on betoniasemalla, niin no. Se pelikasat, että ei vissiin oikein meneekin. Onko ne täällä rakennus yks katin jäessä sitten? Tämä oli kiertotienä silloin. Tämä tie, kun ne rakensivat tuohon Kaaliksen kylälle sitä uutta siltaa silloin tuohon, niin kun sehän oli se vanha siltahan ei ollut, se oli kussu. 64 tonnia oli niin kantavuus siinä sillassa. Niin. Tämä oli niin PK4 reitti täältä kiertää. Tuonne Kaaliksen eteläpuolelle sinne Åkrokeniin. Niin tästä päivällä aina kierrettiin ja yöllä se vankistui tuossa kylällä Kaaliksissa sen siltä, että silloin sitä ajettiin. Ennen tulle, niin 74 yli siitä päivänvalloa se ei kestä ilmeisesti sen siltä, kun silloin piti kiertää aina. Pari vuotta vanha jutska, niin ehkä se on rikos jo vanhentunut. Ja nyt tullaan E4:lle tähän. Kaaliksista Haaparantaan päin, kun tämä 70 alue. Tähän sitä tullaan. Ja on muuten semmonen riste, että johonkin kellon aikaan, niin pitää vaan raakasti tuota alkaa työntämään keollaan ettei, että se tuota henkilöautot jarruttaa sen verran, että pääsee ylittiin. Aamulla suolasorkkua levittyneet tähän tielle, niin nämä vähän meinaa hikkoilla. Ne oli lokaasuet hittaus sen näköisiä, että on vähän kostea ollut tuo tien pinta. Kohtaan se on tietenkin peilin jäässä, kun jos se pakastuu enempänsä.
tulepas henkilövaunu sieltä. Nytkin tuntuu jo vähän semmoilta nilipulta tämä raije, kun ruvaa noita painaumia. Meinaa luiruta. Mikä nyt alkoi? Narisema, joku jääkö se tippu tuolta? Mikä saatana hän rupesi pitiseen? No, ei katso ikkunaa auki. Tippuiko ne joku jäätö? Joku katse alako natiin notiiseen. Trafiikki. Oli sitä eilettä, niin kun minä tulin tuolta Kuusamosta, niin Rovaniemellä yhtenä jonona tuli auto ja siellä on tuota uutena vuotena niin levillä tavaraa tarjolla, oli sitä niin mahdollista liikennettä kyllä. Ja niin on kuullut radiossa sanoa, että hiihtokeskukset on ihan ammuttu täytteen vuosiin. Vuosi ei ole näin panina ja tietenkään korona-ajat ja muut ollut niin. Kyllähän ne karsi tuota kävijämääriä aika paljon. Nythän on varmaan joka paikkaa saapi ennätykset rikottua, kun alkaa niin sanotusti olla taas normaal tilanne. Suolasosetta tuossa. Ei lähtenyt liiraalle. Semmonen. No, minä palaan alla tuossa tehtaalla. Niin. Tilatkaahan kanava ja pistäkää ilmoitukset kellonkuvasta päälle, niin tiedätte milloin tulee uutta materiaalia, ja minä kiinnitän, kun kotiin pääsen, niin sen edellisen videon taas siihen, niin siellä on se 3000 tilaa ja arvonta, niin siihen videon kommentoineet, niin on mukana kanavan hupparin arvonnassa ja sitten satku lahjakortti tuonne Motonettiin. Niin. Käykääpä tillaamassa ja kommentoimassa. Olen enemmän kuin tyytyväinen sitten. Adios.